Niin, nythän minä voin sen perjantai. Niin minä voisin laulaa teille sen, mitä minä äsken tossa jo vähän vihjailin. Mut odottakaa pikku hetki, kun minä täältä tulen täältä kakkapökäleestä. Oispa nää tohon tuohon. Joo, minä pidin paru. Minä ymmärrän, miksi eteisessä pallaa valoa. Tämä makuuhuoneessa. Enemmekki se on. No. Perkele! Kun se on perkele joka paikassa, perkele! Hei, onks tää laulukirja? No perkele ei oo perkele. No missä vitussa ne on? Mutta poro tää, sulta usein unohon jää. Petteri puna kuono, oli poro nimeltä. Loiste ei ollut huono, Petteri meni nämpää. Haukkuivat toiset illoin, maja kaksi pilkateen. Siitä saikin silloin joulupukki aatteen. Diu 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 diu. Na ra ri ra ru. Di ra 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 di ra ru. On allain avaruus. Joulupukin maa, di-da-di-da-du-da-di-da-da-da-di. Dadaa. Nyt lauletaankin Petteri punakuono, mutta vähän eri sanoilla. Muista tuhkimon lumikin ruususen varmaan. Ja punaa hilkan ja sudenkin harmaan. Mutta poro tää, sulta usein unhohon jää. Jyri punakuono, oli poro nimeltään. Ollut ei loiste huono, Jyri menenämpään. Haukkuivat toiset illoin. Maja kaksi pilkaten, tuosta vai saikin silloin. Pekka pukki aatteen, aatto ilta pitkä on, päivän valoton. Jyri vois nenässään valon tuoda pimeään. Jyri siitä asti pulkka Pekan kiskoen, johtaa se riemuisasti. Luokse lasten kilttien, Jyri siitä asti, pulkkaa Pekan kiskoen. Johtaa se riemuisasti, luokse lasten kilttien. Tap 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 tap. Oho, 4 minuuttia on mennyt selvä.